että mitenkä päädyttiin tähän Dance of the Vampires-musikaaliin, niin kun sitä mulle ehdotettiin muistaakseni viime marraskuussa, että tulisinko ohjaamaan musikaalia Seinäjoelle 2011 syksyyn, niin mullahan oli takana jo tämä The Rocky Horror Show sieltä 15 vuoden takaa, josta muodostui varsinainen kulttiteos. Hieno työ kaiken kaikkiaan. Ja siinäkin niin sanonpa vaan, että siinä oli niin hieno ensemble mukana ja sellainen mieletön yhteishenki, että ilman sitä niin tuskinpa oltaisi päästy niin hienoon lopputulokseen. Että terveisiä vaan kaikille heille hienoille ihmisille, jotka olitte tekemässä sitä. Niin ilmeisesti oliko vähän nyt, että kun mua pyydettiin, niin ajateltiin, että josko tehtäisiin jotain vähän vastaavaa kuin The Rocky Horror Show. No mitään vastaavaa nyt ei varmaan pystytä koskaan tekemään kuin se oli. Mutta mulla oli tarjota tämä Dance of the Vampires, eli vampyyrin tappajat, anteeksi, hampaan ne ovat niskassani. Teos siis, joka perustuu tähän Roman Polanskin 67 tehtyyn elokuvaan. Joo, mutta tämä aihehan on mulla niin kuin silleen aika lähellä, että kun muistaa, että nuoruuteen kuului hyvin vahvasti tämä Bram Stokerin Dracula, joka silloin 70-luvulla muistaakseni ensimmäisen kerran vasta suomennettiin. Sitten Jarkko Laineen Vampyyri teki minuun lähtemättömän vaikutuksen silloin. Itse asiassa tästä suunnittelin jossain vaiheessa jopa näytelmää dramaturgi Annika Eräpuron kanssa Tampereen ylioppilasteatterissa, mutta en enää muista, että johonkin se projekti sitten kaatui. Jarkko Laineeltakin saatiin aikoinaan lupa, että tehkää vaan. Ehkä se pitäisi vielä kaivaa jostain naftaliinista, mitä siitä on jäljellä. No sitten, katsokaa, se oli tämmöinen Dracula-sarjakuvalehti. Shokki. Frankenstein ja ihmissusi. Nämä teki minuun silloin nuorena poikana niin lähtemättömän vaikutuksen, että nyt kun tarjoutui mahdollisuus tähän musikaalipaikkaan, niin mähän aloin ehdottomasti esittämään tätä, että eikö tehtäisi tämä vampyyrimusikaalia. Sehän on tavallaan vähän nyt niin kuin jatkoa sille Rocky Horror Showlle. Ja kun muistaa sen elokuvan, Polanskin hienon, eli Fearless Vampire Killers, ja suomeksi oli vielä sitten, että anteeksi, hampaan ne ovat niskassa. Niin niskassani. Niskassani, kyllä. Niskassani. Niin sehän on varmaan yksi parhaimpia vampyyrielokuvia, mitä on tehty. Se on hauska, se on jännittävä, se on eroottinen, siinä on äärettömän hieno tunnelma. Niin no niinpä mä sitten lähdin, että eikö tehtäisi tämä. Ja niinhän ne sitten nappasivat siitä kiinni ja tässä ollaan.